huomenta kaikille. Pääjohtaja on päässyt jälleen kerran käymään työmaalla työmaan vastaavan mestarin luvalla. Takanani häämöttää päivän kerran koulun tekstiilityöluokka. Kyllä se tästä vielä ompelukone pääsee surraamaan. Kouluun on haettu myös 70-luvun värimaailmaa. Tässä ensimmäinen väri, tumman sininen. Ja tuohon takanani olevaan tilaan muodostuu tähän ruokalan yhteyteen pieni stageelinäyttämö, missä pääsemme sitten pitämään erilaisia vanhempainiltoja ja muita esityksiä. Kyllä tästä vielä hyvä tulee. Ensi vuoden elokuussa iloinen rehtori toivottaa tässä sitten kaikki oppilaat tervetulleeksi kouluun.